sotiemme veteraanit, kunniakansalaiset, arvoisa herra puolustusministeri, hyvät kutsuvieraat, naiset ja miehet. Olen Satakunnan tykistörykmentin komentaja everstiluutnantti Jarmo Kiikka ja minulla on ilo ja kunnia tuoda tähän tilaisuuteen puolustusvoimien ja Porin prikaatin tervehdys. On hienoa saada tuoda puolustusvoimien tervehdys tänne kotiseudulle. Mutta sitäkin keskeisempi merkitys on päivän sisällöllä. 36 vuotta sitten istui Seinäjoen Alakylän ala-asteen 4. luokalla 10-vuotias poika, joka 33 muun oppilaan tavoin sai tehtäväkseen laatia faktoihin perustuvan kirjoitelman jostakin itselle tärkeästä asiasta. Pojan luokkakaverit tekivät kirjoitelman lemmikkikissoista, koirista, jalkapallosta ja jääkiekosta, urheilijoista ja automerkeistä ja totta kai pesäpallosta ja painista. Yksi oppilas laati esitelmän kuitenkin täysin erilaisesta aiheesta, jääkäriliikkeestä. Aina tuon esitelmän jälkeen kysyttäessä pojalta, mikä hänestä tulee isona, vastasi poika upseeri. Tosi rakas isäni, muistaa kyllä aina korjata, että vastaus oli sotilas. Miksi kerron teille tuon tarinan menneisyydestä? Koska yli 100 vuotta sitten alkanut liike on jättänyt omalla tavallaan pysyvän jäljen suomalaiseen yhteiskuntaan ja sen yksilöihin. Historiassa tapahtuneilla merkittävillä asioilla on kauaskantoiset vaikutukset nykypäivään. Meidän onkin tarkkaan mietittävä, millaisen jäljen me, nykyinen sukupolvi, haluamme jättää tuleville nuorille. Hyvä juhlayleisö, olemme tänään kokoontuneet muistamaan tammisunnuntaita, tammikuun 28. päivää vuonna 1918. Se oli päivä, tai itse asiassa yö, jolloin Pohjanmaalla vapaaehtoiset suojeluskuntajoukot aloittivat toiminnan maakunnassa olevia venäläisiä varuskuntia vastaan. Samana yönä punakaarti aloitti vallankumouksen Helsingissä. Vapaussota oli alkanut ja samalla alkoi Pohjanmaalla vapautusarmeijan luominen, josta oli muodostuva Suomen puolustusvoima. Jääkärit, joiden vaikutus vapaussodan lopputulokseen oli merkittävä, olivat lähteneet Saksaan ilman tietoa siitä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Heitä yhdisti kuitenkin yksi asia, Suomen itsenäisyys. He olivat valmiita tekemään suuria uhrauksia saavuttaakseen päämääränsä, taistella venäläistämisuhan alaiseksi joutunut isänmaa itsenäiseksi. Perinnöksi jääkärit jättivät meille nuorimmille sukupolville luottamuksen Suomen tulevaisuuteen itsenäisenä ja vapaana valtiona. Horjumattoman uskon oikeudenmukaisuuteen sekä tahdon ja uskalluksen taistella kaikissa tilanteissa itsenäisyyden puolesta. Arvoisat kuulijat, puolustusvoimien on uutisoitu suunnittelevan uuden kaluston hankintoja. Uutisissa olemme saaneet lukea Hornettien korvaajista, uusista taistelualuksista, operatiivisesta tykistöstä sekä kyberturvallisuuteen liittyvistä hankkeista. Samaan aikaan on myös herätetty kysymys, ovatko nämä mahdolliset hankkeet tarpeellisia ja ovatko ne liian kalliita. Jos odotatte, että vastaan itse esittämääni kysymykseen, niin joudun tuottamaan teille pettymyksen. Näiden asioiden pohtiminen on muiden tehtävä.
Me, sotilaat, pyrimme rakentamaan meille osoitetuilla resursseilla parhaan mahdollisen puolustuskyvyn. Puolustuskyky on materiaalin lisäksi henkilöstöä, henkilöstön osaamista ja ennen kaikkea jääkäreiden perinnön mukaisesti tahtoa puolustaa maata. Maanpuolustustahto on aina ollut suomalaisille tärkeä. Historialliset seikat, itsenäistyminen, vaikeat sotavuodet, yhteiskunnan jälleenrakentaminen ovat muovanneet maamme puolustamisesta koko kansalle yhteisen asian. Suomalaisten maanpuolustustahto onkin kansainvälisessä vertailussa todettu erittäin korkeaksi. Varusmiesten keskuudessa tehtyjen mielipidemittausten perusteella yli 80% heistä olisi valmiita puolustamaan maatamme ja itsenäisyyttä aseellisesti, vaikka lopputulos olisi epävarma. Maanpuolustustahto syntyy suomalaisista arvoista, perinteistä ja yhteisistä kokemuksista, joista merkittävin on ollut itsenäisyys ja sen säilymiseksi käydyt kunniakkaat taistelut. Voimme siis hyvällä syyllä todeta, että jääkärien meille jättämä perintö on edelleen voimissaan. Arvoisat juhlavieraat, puolustusvoimat kouluttaa edelleen Suomen täyttäessä 100 vuotta maamme nuorisoa puolustamaan isänmaatamme ja sen keskeisiä arvoja. Näillä sanoilla toivotan teille kaikille erinomaista itsenäisyyden ja vapaussodan muistojuhlaa. Olkaamme ylpeitä Suomesta, itsenäisestä isänmaastamme. Vaalikaamme jääkäreiden ja veteraanien muistoa ja perinteitä. Kalervo Hämäläisen sanoittaman veteraanien iltahuudon sanoin, himmetä ei muistot koskaan saa.